Kiipeilijä loikoilee oksalla puun. Ylöspäin, alaspäin ja ympäri katselee ja ihmettelee. Korsi suussa myhäilee. Valokin jo hieman jo hivelee. Mielentilalla on menneisyys. Alhaalla maassa on multaa mustanaan. Puita pieniä ja suuria nousee sieltä täältä. Maailma on pyöreä ja pimeä. Synkkä ilmapiiri kokee värähdyksen. Käsi nousee mullasta. On hiljaista. Tila on kuin kaivo, jonka pohjalla on multainen, raaka ja paljas olio. Ihmettelee ja siristää silmiään. Kaukaa ylhäältä hohtaa valo. Mies ottaa alkuaskeleet. Näkee puita siellä täällä. Ei osaa selittää, mutta ymmärtää mitä tulee tehdä. Yrittää nousta puuhun. Raks! Oksa katkeaa. Nyt mies on mustelmilla. Verta valuu suun pielestä. Oksat ovat raapineet kädet ja jalat. Epävarmuus ja pelko valtaa miehen. Maa on täynnä oksia ja risuja. Puita on katkennut. Mies itkee. Hän ei ole löytänyt mitään, mies ajattelee. Hän sulkee silmät ja puristautuu pieneen kasaan. Yhtäkkiä oivallus juolahtaa. Voiko se olla? Niin yksinkertaista. Mies menee itseensä, kaivautuu syvälle sisimpään. Hän ei näe, hän ei haista. Hän ei edes maista, mutta hän tuntee ja kuulee. Hän kuulee rytmin. Puu, jota hän ei edes aiemmin nähnyt, kylpee valossa. Vielä hän ei ymmärrä, miksi tämän puun loisto on niin erikoinen aiemmista puista. Mutta hän astuu puun juurelle. Rummutus alkaa. Puun ympärillä varjoissa on henkiä tai miehiä. Mies ei näe heitä, eikä hänen tarvitsekaan. Jotenkin hän luottaa ja ottaa kiinni alimmasta oksasta. Tukeva, hän ajattelee. Jalat irrottautuvat maasta. Rummutus herää ja lähtee vauhtiin. Hymy nousee miehen huulille. Nyt hän on oikeassa puussa. Mies on ketterämpi kuin hän oli kuvitellutkaan ja nousee ylemmäs, kohti valoa. Sitten hän pysähtyy ja näkee jotain. Toinen puu on syttynyt, mutta puu ei ole tyhjä. Puussa on joku. Tuo joku vilkuttaa ja hymyilee. Kolmas puu syttyy. Sielläkin on joku, joka vilkuttaa. Mies on hämillään. Nyt hän ei haluakaan kiivetä. Sen sijaan, että hän katselisi omaa puutaan alas tai ylös, hän katseleekin nyt noita toisia. He ovat samalla tasolla ja mielenkiintoisia. Hän istahtaa alas oksalle. Ja kuin salamasta hän oivaltaa kaiken. Puista, jotka houkuttelevalla valolla yrittivät saada hänet. Tästä puusta ja sen miksi tämän valon oli niin erilainen. Hän ymmärtää kokemukset salista, joka ei ollut muka johtanut mihinkään. Ja sen miksi puut ja muut, ennen kaikkea muut kiinnostavat nyt enemmän kuin oma puu. Hän on herännyt elämäänsä.